nolla sieltä heti. Niin silloin vittu siihenkin up. Jep. Mitä ja vittu? Miten mä sain saatana vittu Play of the Kickeni? Lifesaver, Play of the Kicken. Aha. Mitä? Ei vittu. Oliks se toi? Joo. Se olis vittu räjähtänyt siihen. Tapoin turret, jos mä saan vielä neljän. Kannattais pelastaa. No joo. Fave Nation. Nice fucking play.